Kaa uni. Sitten toinen. Ja kyllä muuten kestää. Noin. No se voittamisen fiilis ja se tunne, kun se kala on kiinni ja se lähtee viemään. Siinä on se jotain. Taikaa. Magic. Mikä niinku antaa sysäyksen siihen, että se on pakko kokea uudestaan. Se antaa adrenaliinipiikin. Ainakin omalla kohdalla. Aina. Ihan sama minkä kone kala on kiinni. Mä lähden tonne. Ja sitten se tunne, kun syö sitä omaa saamaa kalaa, niin se on niin hyvää. Taitaa vaan olla. Eikä mikä? Ahvena. Raitapaita. Eikä oo. Hirveä särki. Ei tällä nyt vielä kylää ruokita. Eipä tarvi illalla syödä munakeittoa. Alun perin opi kalastamaan silleen, että meillä oli 7,5 metriä pitkä keskimoottorivene. Ja silloinen äitini miesystävä antoi minulle synttärilahjaksi sellaisen noin 10 euron joku neste, selli, virvelisetti. Ja sillä lähi veneen perästä heittämään ja luuli, että se on kivessä kiinni, mutta eipäs ollutkaan. Siellä oli 2-kiloinen haukki. Nyt on kalastanut 21 vuotta. Tänä kesänä, joo. 21 vuotta kalastanut kaiken kaikkiaan. Tuo ei ollut salakka. Eikä tätä saa mistä pois. Koskaan en kalalle lähde kalan takia. Niin, että pitää saada se joku kauhea kala sieltä, vaan enemmän se, että tää on niin rentouttavaa puuhaa. Saa olla luonnossa. Ja sitten tuo koskelle kun tulee, niin tuo kosken pauhu on sellainen, mikä koskettaa aika hyvin. Se rauhoittaa mielen. Saitteko kuvat? Onko se mulla vielä kiinni? Herran Jumala. Kyllä, näitä riittää. Mut ihan vitun, anteeksi, ihan hirvittävä. Kala. No perhokalastus tuli minun elämään sitten taas. Oisinko mä ollut joku 14-15-vuotias, enkä ollut 13-14-vuotias pojankoloppi. Ja minä itse asiassa täällä Miekankoskella kävin ennen kuin sain omat vehkeet, niin semmoisessa niin kuin ennäs tutustumisillassa, kun serkku asui tässä vieressä, niin sanoin, että tuppas Tomppa katsomaan, että mitä täällä on. Ja tuli tänne ja heitteli perhoa sitten oppaa kanssa ja tosta itse asiassa ensimmäisen taimenen niin silloin sain. Se oli, oliko se 26 senttinen pikkutaimen, mutta kyllä se lämmitti sydäntä. Ja sitten siitä asti tullut perhoa vispattua tuolla koskessa. Joku pien kävi. Perhokalastus se vaatii hermoja ja pitkäjänteisyyttä. Ja sitä pitää vähän oppia lukemaan tai koskee. Että se ei ihan auta, että menee vaan ja piskoo sinne vaan. Jokaisella näillä eri perhoilla on vähän erilainen tarkoitus uittaa. Esimerkiksi tämä, mitä nyt siinä on peruspupa, niin tän antaa virran mukana viiä. Ja tää niin esittää
koskikorennon toukkaa. Joo. Niin nyt pitää katsoa, että menee hyvin. Otan sen viimeisen säväyksen sillä, että se elää tuolla vedessä. Siinä on meillä niinku ihan perus kuulapääpupa. Varma toiminen, koski kuin koski. Kuulan väri voi vaihella. Kultainen on ollut hyvä. Se ei auta mitään muuta enää kuin koskee uittoa. Nyt taimen. Oli just sanomassa lopetussanoja. Äkäinen pirulainen. Älä mene sinne. Hyvä, hyvä. Hohohoho. Ei jääty ilman taimenta. Pieni, mutta pippurinen. Ihan jumissakin siellä. Ui! Älä. Nyt. Nätti järvitaimi. Vähän kasvamaan.